vähän meikkialaista ja mä meikkaan eka Kristan. Ja me ei käytä tässä mitään meikkivoiteita sun ja puuteria, koska meidän iho on jo vielä niin nuori, niin se ei tarvitse niitä. Niin. Ja me käytetään vaan siis poskipunasivärit ja lovivärisyvärit. Joo. Siinä meillä on nyt tämmönen loviväripaketti, poskipunapaketti, huulipuna ja rypsiväri. Siis tää on baby lips, koska mehän ei haluta huulipunaa. Ja on hyvä aloittaa. Me aloitetaan poskipunasta. Musta tuntuu, että tää menee ainakin mun luomille. Ja mä siis aina näen oikein siveltyneen tässä, että ei tuu silleen. No niin. Tossa on. Onko? On. On siinä sitä. Ei saa sanoa neuvoja. Missä sun naama on mun kaveri? Tuu vaan tänne päin. No niin, nyt se menee. Tosta näin nyt alkaa. Tossa on niinku sun poski. Noin sitten. Missä sun se toinen poski? Siinä. Mä saan hyvin meikata näköjään. Noin. Tää menee mulle joku. Sitten mä laitan luomiväriin. Sitten pidät silmät kiinni. Todellakin, mutta älä paina hirveästi. Sitten tippu tää ihmeen. Joo, sä laitat. Sitä ei tarvitse laittaa siihen. Tossa. Ja nyt mä toivon, että se ei ole musta. Älä paina kauheasti. Eikö se sun silmät tossa? Onks tossa sun luomi? En mä kerro. Älä paina nyt kovaa. Haluatko tietää mihin se meni? En, koska sit näen. Älä paina. Onko liian? Saanko käydä katsoa, missä mä näen? Et saa vielä. Sitten mä laitan rypsiväriin tän 2 pelottavaa. Missä sun nää rypsit Älä on? hirveästi. Tossa. Okei. Okei. Et tuu, älä karkaa. Älä mun hiuksiin se, Elia. Joo, eikä se riitä nyt. Ei kun vielä toiseen. Mä kerroin, että sä näytät aika idiootilta. Sä tunget sitä. Mä käyn pesee siis mun hiuksista tän lipsivärin käytön. Et sä lähde mihin. Mä en halua mun hiuksia. Ei saa lähteä. Krista! Mun hiuksia sitä ihan oikeesti. Krista! Ei saa lähteä, koska tästä tulee liian pitkää. Hei. Sitten saat pestä, kun mä oon valmis. Sitten enää huulipuna. No niin, eli tuolla ei baby lips. No niin, entä se on kanssa? Seeli on meikkaukset. Haluatko nähdä mihin on tuun ripsiväri? Siis sä olet poskipunaiselle tälleen. Sitten sä olet ripsiväriin tänne ja mun nenää ja tonne. Mun hiuksiikin meni sitä. Okei, mä pesen nää hiukset. Ei vielä. Ei kohta. Sitten kun Krista on meikannut mut. Okei, eli tuossa on ekainen näkymä ja kohta tulee seuraava näkymä. Ja Eli nyt Krista meikkaa Krista veikkaa Seelian. Tästä ei oo hyvää. Eli tässä nyt tulee... Se piti mennä ripsiin. Ei mennyt yhtäkään vetoa. Aloitetaan. Anna muista oikein. Tossa on poskipuna. Joo, mä oon aukosta sen. Joo, aukasen ja anna muista sivelin. Tossa on se väri. Oota. Tossa on tosi värin. Missä? Tosina. Missä sä oot? Reilusti poskipuna naamaan. Minne ihmeessä? Oota. Jos tossa sun nenä, niin tossa voi olla sun poski. Noin. Toi Krista meikkaus alussa nyt meni aika hyvin mun mielestä. Onks tää se luomiväripaletti? Joo, mä voin aukosta sen. Aukase sekin. Mä oon niin pöle. Missä se on? Oota, siinä. Ja Kiitos. sit tossa on toi. Oota. Toivotaan, että mä otan jonkun kivon värin täältä. Katsotaan minkä se ottaa. Oota, missä Nyt sä oot tullut väärinpäin. Ja meikatin nyt pieni meikkivirhe tuossa noin. Eli nyt se ottaa... Et saa kertoa vähän. Toivottavasti on sama väri. Ei. Ei se haittaa. Ok. Noin. Eli nyt Seelia vielä näitä Sä ihmisiä. käytit 2
monta väriä. Missä on ripsiväri? Siinä. Eli nyt Ei se vielä laittaa. viimeinen se Ootte valmis? eli ripsiväri. Vielä. Laita. Ja noin nyt rupeaa laittaa sitä eitellensä. Missä sä oot? Voitko pitää tota? Kiitos. Ja nyt se alkaa laittaa ripsiväriä, eli en ole nyt varma, tossa ei nyt hirveän hyvin tässä karvassa. Mä en edes tekis sun sellaisia hiuksia tänne. No niin, nyt laitetaan ripsiväriä. Tossa on sun ripset. Okei. Missä se puteli on? Anna se tähän. Se nyt. Sitten vielä huulipuna. Tai huulerasvait. Mun on pakko nähdä itteni. Et saa vielä. Et saa vielä, Selja. Tossa Anna on se. toi auki jo. Tossa on sun leuka, tossa on sun huulet. Näin. Nyt sä Eli meikkaus suoritettu ja tämän näköinen tyttö tulee nyt vastaan. Ja siinä on toinen tulee vähän ruhjeiset, siitä tulee musta. Laittakaa kommenttia, kumpi voitti. Sä laitoit tota ja tota väriä. Mitä? Sä laitoit tota ja tota väriä. Tota tähän repsiä ja täällä toista. Mutta hei, tää menee oikeesti siestit, että tää repsiä vähän. Niin se meni sieltä se ripsiin. Se, kattokaa, Selja on ripsiväri. Hiuksiin. No nyt mä lähdetään peseen. Siis mä en oo oikeesti vielä edes nähnyt. Siis toi... Mä oon nähnyt ja sitten. Mä en tiedä Selja, että sä oot noin hyvä veikkaamaan. Mut nyt sä voit lopettaa.